maksaa tie unelmiin. Se ei yleensä jokaisella, jolla on unelmia ja haaveita, joka haluaa niitä toteuttaa kautta saavuttaa. Ne ei yleensä tapahdu sormia napsauttamalla, vaan kyllä niihin joutuu antaa uhrauksia ja tekemään töitä niiden eteen. Että kyllä niin kuin tässä ammatissa niin on paljon pitänyt tehdä tietysti myös valintoja, että millekä tielle lähtee. On niin kuin se urheileminen jo pelkästään ja se sitoutuminen siihen lajiin vie paljon enemmän aikaa, on paljon vähemmän aikaa kavereille ja joutuu niin kuin tavallaan osittain myös urheilijaelämä on paljon yksinäisempää. Joutuu tekemään ensin sen uhrauksen plus sitten on se rahallinen homma, että joutuu sitä rahaa keräämään ja siihen kovia satsauksia. Tietysti mulla on käynyt vähän hyvä tuuri, että on löytynyt se tuki ensin kotoa ja sitten myöhemmin saanut manageri, joka on niitä asioita hoitanut. Ja tietysti sitten kaikki muu asiat, että pitää olla valmiita että saamaan niin kuin kielitaito, kun tuonne ulkomaille mennään, että siellä ei riitä suomen kielellä, niin kaikki nämä asiat, niin ne vaatii tavallaan sitä työtä. Ja sitten tietysti se semmoinen periksiantamattomuus ja kunnianhimo ja semmoinen valmistautuminen tekemään kaikkensa sen asian eteen, mitä haluaa.